Niin, nytkö se kuva? Joo. No hei. Minä olen Sniffe. Mä pidän tämmöstä pientä musiikkikoulua. Sen nimi on Sniffe Musakoulu. Mä näytän teille miten tehdään musiikkia erilaisilla laitteilla. Tässä mulla on ihan perus MPC. Ja tässä on niinku mikseri. Tässä on syntikka. Ihan normi syntsä ja mikseri. Mulla on täällä äänikortti ja Edirovi Roland UA25, se on ihan ok siihen. Mulla on Samun paska mikki 80 ja tässä on levarit. Ja nyt mä opetan tätä MPC-käyttämistä vähän. Siinä on kaikkea erilaisia ääniä. Se on semmonen tietynlainen rumpukone ja samplekone. Siellä voi laittaa kaikkea sampleja semmosia. No mitä? Elikkä tässä on näitä erilaisia nappuloita, niin niitä kun painaa, niin tulee erilaisia ääniä niinku vaihtais noitten paikka. No niin, nyt se on. Sitten voi se voi laittaa nauhoittaa ja sitten se voi rummut tehdä niinku sulle, että ihan soittamalla vaan laittaa sit se suomaan niinku, että Valtonen lomaan tarpeessa. Otte näköjään hallusinaatioita tossa mikään rumpu, kun ne asennuslauta. no niin, ja tässä on mulla syntikkä. Tällä voi tehdä kaikennäköisiä ääniä, semmosia niinku bassolainen, jos näitä näitä. Eikö nyt meni väärinpäin, mulla on tää syntikkä. Nyt se on oikeinpäin. No niin, elikkä tehdään nyt ihan helppo semmonen niinku vaikka tehdään tämmönen, että otetaan täältä hyvä sample. Sitten siirretään sitä MPC. No, sitten laitetaan vaan tähän niinku, että snare vaikka ihan hyvä, että ei toi hyvä, mä sen. No, nyt se niinku kun kuunnellaan sitä, mä laitan sen järjestä. Vähän tempoa. Nyt se kuulostaa siis täältä. No, se on aika paska, mut siis siihen pitäis olla bassline varmaan se ylikin tässä näin, niin se on ihan hyvä aina laittaa niinku. Oota mä kalan. Noin. Tää oli itse asiassa täysin paska biitti, mutta tää voi tilata multa tän biitin, että tää löytyy ja sniffe.comista. Kiitos.